Morjesta moro vaan kaikille ja se olisi niinku torstai-vlogi tästä päivästä. Se on ollut pääasiassa, tää päivä on ollut oi pajaa. Sitten se on mä tulin tässä kotioon. Sitten on ollut pakkailua pääasiassa. Tavaroita kasaan. Hankkia mitä tarvii hankkia. Koska huomenna alkaa festivaali. Maalta näkyvissä festikoja. Jälleen kerran meikäläinen siellä. Ajatuksena olisi koittaa koko viikonlopun tehdä niinku My Day-tyyppistä vlogia. Eli koko vlogi tulisi olemaan sillä lailla, että meikäläinen tekee sitä samalla, kun mä oon siellä töissä. Entä työnteko aikana? Se on sitten niin kuin, no tänään se on, tai huomenna se on semmoista, kun mä lähden. Tästä hoitaan pari asiaa poiselta laitokselle kotoa, ja sitten mä lähden sieltä mä lähden Turkuun. Pääsen Turkuun. Ehkä matkan varrella, jos mä pysähdin johonkin. Tai jostain kun mä pysähdin johonkin, niin jossain kohtaa siinä. Siellä pääsen Turkuun, sen Gatorade Centerin alueelle, ja siinä kohtaa mä varmaan jatkan siinä. Teen vlogia, ja saatan tehdä jopa ennen kuin työt alkaa. Mutta sitten se melkein on niinku työtauoilla. Kun työt loppuu, niin totta kai mä lopetan sitten, teen niinku lopetusvlogin. Joo, ajatuksena olisi koittaa koko viikonlopun tehdä niinku koko päivän vlogia. Et niinku idean olisi koittaa saada se koko festivaali aika taatioitua periaatteessa, sillä kun pystyy. Tauoilla pistää vähän vlogin jatkaa vähän vlogin tynkää, puhua vähän mitä mä voin puhua. Hirveesti mä en voi puhua mitä mä sen teen siellä, mitä siellä tapahtuu. Jos tältä sitten tietää, niin Turkuun tulkaa festivaaleille katsomaan. Mutta muuten se on aika lailla semmoista, mä teen lähinnä töitä periaatteessa kun pystyy. Mä teen vlogipätkiä. Saattaa olla jopa semmoinen, että tulee jopa koko kolmelta päivältä se 15 minuutin vlogipätkiä, mutta koittakaa jaksaa katsoa se koko pätkä. Tää kuitenkin meinaa aika paljon mahdollisesti informaatioa. Mutta muuten se on aika lailla tätä. Mut joo. Tällä kertaa päätetään tähän. Eli muistakaa tykätä, kommentoida, käykää tilaamassa kanavaa, tsekaa kanavan linkin alapuolella. Ja näihin puheisiin, näihin tilanteisiin hyvät yöt kaikille ja nähdään huomenna.